Moikka. Tiesitkö, että Euroopassa on annettu toista 100 GDPR-sakkoa ja niistä kolmannesta tietoturvasyistä? Ja se on vain ajan kysymys ennen kuin Suomessa annetaan ensimmäiset. Tuu kuuntelemaan 26. tätä kuuta, kun minä ja Tobias Birdiltä kerrotaan, mistä niitä sakkoja on oikein annettu ja annetaan vinkkejä siihen, miten sä voit niitä välttää. Tervetuloa.